Terve, olen Moision Kari ja aiheeksi valikoitu tuotannon johtaminen ja kansainvälinen toimitusketju. Ja toimitaan kansainvälisessä pörssiyhtiössä, joka käytännössä omistaa 2 suurta pääomasijoittajaa ja pääomistaja pohjaan käytännössä ranskalainen. Ja teemahaastattelun kohteeksi otin Supply Chain Directorin ja haastattelu toteutettiin tehtaan neuvottelutilassa ja aika oli tosiaan varattuna 1,5 tuntia ja oikeastaan aikaa meni enemmänkin johtuen siitä, että keskustelu tietysti vähän rönsyili sitten. Ja lähetin nämä aihepiirit etukäteen haastateltavalle ja oikeastaan tämä on yksi osa isompaa kokonaisuutta, joka liittyy myöskin sitten siihen kehittämistehtävään. Niin tämä linkittyy vahvasti siihen. Ja tehtiin tällaisena puolistrukturoita teemahaastattelua, jossa edettiin näiden teemojen perusteella. Ja tosiaan tarkkoja kysymyksiä ei sinällään ollut, vaan haastattelu eteni näiden teemojen perusteella. Ja operatiivinen johtaminen pääaiheena. Tässä on kyllä taustalla myöskin konsernin uusi strategia ja visio ja oikeastaan myöskin ESG-tavoitteet, mutta tämä nyt oikeastaan keskittyy tähän operatiiviseen johtamiseen. Teemat oli tuotannon haasteet muuttoprojektissa, intercompany-kaupan tuomat muutokset tuotantoon, sitten tämä CE-maiden haltuunotto tuotannon näkövinkkelistä, eli Central Eastern Europe, miten tämä tässä äänkyttäisi, niin niiden haltuunotto. Ja jos mennään tähän tuotannon haasteet muuttoprojektissa, eli tässä taustalla on se, että koko 38 miljoonan euron liikevaihdon tehdas siirrettiin täysin uuteen lokaatioon kesän aikana, ja siinä tarvittiin paljon tätä operatiivista johtamista. Ja nämä tuotannon haasteet muuttoprojektissa, niin on tämä tuotannon keskeytyksen jatkuminen muuton aikana, ja koska tämä tuoterepertuaari on sellainen, että se näkymä on kovin lyhyt ja myynnin näkymä vielä lyhyempi, niin sen täsmääminen oli todella iso asia tämän projektin kannalta, ja se myöskin tuli myös tässä haastattelussa hyvin esille. Ja samaten tämä tuotantolaadun jatkuminen konesiirtojen jälkeen, eli kaikki konekanto jouduttiin siirtämään uusiin tiloihin, ja tosiaan tämä oli se, mikä oli tämän Supply Chain Directorin myöskin yksi iso asia siinä, että valkoinen siirto eri tilaa vaikuttaa tosiaan radikaalisti tähän tuotereseptiikkaan. Ja muutoksen johtaminen, eli hänen mielestään henkilöt ja henkilöpersona tai persoonatyypit käsitteli tätä muuttoprojektia hyvinkin eri lailla. Eli olisi pitänyt todella paljon enemmän panostaa eri henkilötyyppien tarvitsemaan tiedotukseen. Ja samaten tämä intercompany-kauppa, eli se oli yksi teemana. Eli intercompany-kauppa on konsernin sisällä tehtyä siirtohinnoittelukauppaa, jossa tuotetaan toiselle konsernin tehtaalle tuotteita. Ja se oli nyt alkuuomissaan tässä, ja se on aika iso asia. Ja tämä konsernin ohjeistus ja aloittaminen oli siinä teemana, ja tuli selväksi, että siinä konsernin päässä näyttäisi olevan epäselvää, miten tämä tullaan hoitamaan, ja epäselvyyttä, että miten se siirtohinnoittelu tullaan rakentamaan. Ja samaten tuoteportfolio,
Eli on ollut vaikeaa saada tietoa konsernin sisällä, että mitä tuoteportfolion tuotteita kilpailutaan tähän intercompany-kauppaan, ja se on tuonut sellaista huojuntaa tähän intercompany-kaupan aloitukseen. Sitten tämä Central Eastern Europe-maiden haltuunotto, eli tämä toimitusketjun rakentaminen CEE-maihin, mikä tässä on ollut paljon sitten tapetilla, ja kyselin häneltä siitä. Ja tosiaan haasteet on ollut löytää luotettavaa toimijaa läheltä markkinaa. Ja se on tietysti iso asia sen onnistumisella löytää oikeat toimijat. Kulttuuriero on edelleen suuri siellä, joka tuli hyvin ilmi tästä. Korruptio on edelleen vahvasti läsnä täällä itäisen Euroopan tai kesken itäisen Euroopan maissa, niin kuin Romania, Kroatia, niin kuin Serbia ja tämän tyyppiset. Ja samaten laadunvalvonta. Eli laatukäsikirja pitäisi olla todella sofistikoitunut, hyvin selkeä, hyvin yksityiskohtainen näissä maissa. Ja tämä tuli hyvin niin kuin ilmi tästä niin kuin haastattelun aikana, että juurikin tämä kulttuuriero ja se laadunhallinta tulee olemaan tosi iso haaste tämän CEE-maiden haltuunotossa, ja se vaatii niin kuin aika paljon sitä projektiivista osaamista. Ja yhteenvetona voidaan vetää, että tämä toimintaympäristö muuttuu jatkuvasti. Teknologiateollisuudessa ja kilpailu kovenee. Suomi on käytännössä Venäjälle kuuluva saari, ainakin niin kuin jenkkien mielestä. Ja tämä konserni- ja sijoitusyhteistoiminta on kompleksista. Esimerkiksi tulee hyvin ilmi siinä intercompany-kaupassa, strategioiden ristiriitaisuudessa, ja tämä viestinnän niin kuin osuus korostuu koko ajan tässä toiminnassa. Eli se tuli hyvin tästä haastattelusta ilmi. Eli haastattelun ehkä pääsanoma on se, että konsernin viestintä lokaatioihin ja lokaation sisäinen viestintä on ehdottomia edellytyksiä, että pystytään hallitsemaan tämän muuttuvan toimintaympäristön toiminta niin kuin olosuhteita ja pitäen henkilöstö mukana kiinni tästä toiminnasta. Kiitoksia.